Voi vittu. Se tästä. Täältä. Oikeesti kun nämä kaikki niin samannäköisiä, mutta... Joo, tästä se taisi olla. Tästä suoraan. Mikäs tästä? Tänne! Joo, mä muistin oikein. Mm. Joo, ja tästä pääs sitten tähän luolaan. Täältä meni portaikko näin. Niin, mut siis samassa luolassahan nää periaatteessa on. Samassa luolassahan me ollaan. Jee! Nyt näyttää tutulta, huh. Huh, pääs pois sieltä, huh. Huh, rupes ahistamaan. Kaikki sitit on vaan strongholdissa siellä jossakin. Ai niin. Mutta sinne no pääsee... se on kyllä siellä ravinnon pohjalla. Niin, se on se toista reittiä pääsee. Joo. Menen täältä sinne. Tuliko Joonakselle jo ahtaa paikan kammosille? Eikö rupea oikeesti ahistamaan, kun tullaan, kun ei tiedä missä on. Niin, metsä missä sinne pohjalle vai? Menee ravinen pohjalle täältä. No, mut sieltä pääs tuonne, eli... Vähäsen jotain selekoo. Mm. Homman. Täältä löytyy... Mikäs... Wow. Reikä lattiassa. Ketsu, kun sä eikä. Dydydy. Onneksi täällä ei oo missään luolia. Mm. Oh my god, umpikuja. Mahtavaa. Tää pistetään sit umpeen koko shitti. Joo. Kaivetaan kaikki kyllä pois täältä, mitä on. What? Siis... Miks mulla on kaksi saplingia mukana? Kysyn vähän vaan. Ai. On Timolla jotain ongelmia netin kanssa? En tii. Sillä on ongelmia näköjään palkan kanssa. Apua. Hämäriä piippauksia vaan kuuluu josta. Timo ekasta palkasta oli mennyt 60% verran. Mitä? Eli siis mitä? Eikö sä verokorttia toimittanut sinne? Silloin menee aina 60. Jos ei ole rekisterissä verokorttia, tai jos se kussee jotenkin, niin aina menee 60. Joo, niin se menee. Että jos ei toimita sitä verokorttia, tai jos ei se mene perille, niin aina 60. Mm. Automaattisesti. Hello! Moi. Tää muuten jatkuu tänne jonnekin, katsotaan. Joo. Mä kato. Hello. Just kun pääs sanomaan sitä, että umpikujeni. Täällä on kolme Endermanit samassa luolassa. Oletteko muuten huomannut niitten päässä, että hieno ancient runekirjoitus? En oo, mutta hauskan näköisiä ne kyllä on. Zombi yritti. Te ootte voi vit. Te ootte voi vit. Kolme Endermania ja ainakin yksi zombi samassa rökkelissä tällä portaiden juurella. Minä uskalla huittaa sitä zombia, jos minä osun Enderman, niin... Eihän se kuu... Lyöt kaksi kertaa sitä Enderman, niin se kuolee jollakin puumiekalla. Niin. Ne on ihan turhia vihollisia. Sen kun tapaat vaan, jos se on siinä sun mielentielle. Ei oikeesti tee. Lyöt kovasti. Ei kai ne nyt niin kovasti lyö. Kuuluisia viimeisiä sinne. No, luurankorökkele on täällä. No. Tää oli umpikuja tää minun yksi vuoreitti. Knockbacki luurankoja. Ne vittii. Onko ne oli kuin hive mind, jos yksi suuttuu, niin kaikki suuttuu? Ei niillä kai mitään semmoista zombipossujuttua oo. Zombipossu... Ai niin, zombipossu. Zombipossuja. Mitenköhän niitä vois...
Mitenkä niitä pääsis pelaamaan, niitä, niinku, niitä custom questeja? Tai se on nyt saveja ladata. Nää on varmaan siinä. Niin, niinpä, lataa vaan mapin ja pistää serven pyörimään sillä mapilla, niin avotaan. Se on se. Ai! Me voitais vaikka 300 joskus, niin tuota vettä joku seikkailukartta. Joo, se voisi olla ihan mielenkiintoinen. Mihinkä sä muuten hiihit, hei Joonas? Mä menin tänne ravinen pohjalle. Ai sä oot siellä. Tännekö pääsen? Kukahan tuolla viilettää? Minä varmaankin. Ai joo, sinä. Wow! Graveli paskaa tässä mukana. Ei. Hetkinen, saisinkohan mä ton laavan mukaan? Näin mä kyllä, että hallusti. Se valaasee hyvin. Onko kukaan käynyt tuolla gravinen päässä? Voisi käydä kahtoon, onko siellä ei mitään. Tässähän tämä on ihan lähellä tämä meidän strongholdi tässä ravinen. Niin on, niin on. Sen takia mä just sanoinkin, että eihän se haittaa, kun se on just sillä toisessa päässä. No joo. Täällä on ainakin pimmet. Kukkuu. Sellainen zombimerinne kuuluu jostain. Kohta Mikko soittaa. Kannattaa varoa. Oi jumalauta. Valmista tuo henkisi sitten tulee rökkille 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 rökkille. Ei minulla onneksi tässä kuulu. Ei se tässä tuu. Ei se, tule nyt, ei se tule nyt kyllä rökkille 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 rökkille. Diabloa kun pelaattiin ja sitten... Aa! Just Mikko rupesi soittamaan, niin se jotenkin... Se ikkuna tuli siihen pelin päälle, mutta se ei ollut pelissä. Ei pystynyt peliä kunnolla kontrolloimaan, mutta ei pystynyt sitä ikkunaa painamaan, että vastaisi puhelu. Joo. Ihmissysteemi. Päässä kuuluu hirveetä pilinää mulla ainakin. Pudip! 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 Niinku mulla on peli tälleen niinku kajareissa ja sitten teidän äänet kuuluu niinku kuulohankkeesta. Sehän on hypernäppärä. Miten sä oot saanut kikkailtua semmosen? En tehny mitään, se on aika oletuksena. Niin, että se on ominaisuus. No, niin, kuulokat. Koneen ominaisuus, niin. Missähän mie on? Täällä on myrkkyhämähäkki ja käytävä täynnä spiderwebbi. Joo, ai sä oot siellä käytävässä. Minä sieltä vähän puhisin sitä webbiä siitä, mutta en ihan loppuun asti mennyt. Mennäänkö riehumaan sinne? Sä ootkin tässä. Missä sinä oot? Mä oon kaukana. Okei, okay, joo. Mie pistän kypsymään vähän tuota. No joo, minäkin laitoin. 64 koalia, no sillä kypsyy kyllä. Mikkokin haluaisi tulla tähän servulle. Pääsisköhän se? Onko mä kuhtu sen tähän puhelun mukaan? Joo. Kai se haittaa, mitä vaikka täällä kävis diskoilemassakin. Tuotaan koko whitelistin pois. OPEX pitää lisätä. Ja en sun IP-tä kummiskaan, mistä sinä sattiin randomit. No siis hamaat sillä. Wow. Niin. Jotenkin sulla on muuten hamaat sitä, eikö se toimi niinku... Se ei toimi, ei niin millään. Mä en tiedä mistä se johtuu. Tosin en oo nyt kokeillu, kato kun mä jouduin vaihtamaan modemi ihan sen takia, kun tää ei vaan toiminu. En tiedä toimisiko tällä vanhalla modemilla ihan suoraan. Mutta minun suuri epäilys on ihan vaan tää Windows 7, että se vaan niinku vittuilee mulle tää 64-bittinen, et ei niinku mikään toimi niinku pitäis. Ai jaa, smoothkaan ohjelma. No vähän semmoista järjestään kettuilua. Tuntuu ainakin siltä, että ei kovin vakkaasti toimi. Niin morjesta. Moi. Päivee. Voitin palo tossa. Voititko? Nyt oot miljonääri. Tarjotko meille? 4+1. 4+1. Hei, sillähän saa jo jotain. Mitä sillä saa? Rahkoa. En mä tiennykään, että sä lottoat.
No olisin se 10 miljoonaa. No niin, kaikkihan lottoo. Etkö sä lotonnu? Minä en oo koskaan lotonnu. Etkö ikinä? Kuule, en siinä on hyvä todennäköisyys. Se on 1/35 miljoonaa se todennäköisyys. Se on ihan järjettömän hyvä. Ja jos 2 riviä tekee, niin se on 2/35 miljoonaa riviä. Joo. Kuulostaa ihanalta item drop rate tässä movissa. Sanokohan joku, lähde tekemään joku sinne IP-ohon, niin mä vilkan tässä. Näkyyköhän se tuo IP? Tuo Hamatsin IP. Niin, kun sinun pitäisi varmaan Hamatsin tulla. Mikko, että tuota... No joo, minkä takia se ei sitten silleen niinku normaalisti? En niin mä enää voi käsittää. Nikolla on ollut vähän ongelmia. Mulla on ollut Motukan kanssa ongelmia. Mä en tiedä, se saattais toimia nyt suoraan ihan tuolla vanhalla modemilla. Ei saatana, mutta... täällä pystyy elämään, perkele. No en minä Hamatsia rupea asentamaan sen takia. Varmaan sitten sitä. Mikä tänne pääsi mukaan Hamatsi IP:lle ihan suoraan ilman Hamatsia? Tarviiko se mukaan sen? No, sanooko se IP? Ankeeta. No sehän on Hamatsin sisäinen, niin kuin Olli sanoi. Ai, et se on sisäinen. Voi röhnä. Tulkee Lollia pelaa. Voi Lolli. Meillä oli luennoitsemassa tuota... semmonen rikaslääkäri, niin sillä oli kirosana köyhä. Mitä? kirosana oli köyhä. Niin, voi köyhä sanoa. Niin. Vähän niinku voihan mansikat. Sen verran rikas kaveri, että kirosana on köyhä. Aika rikas täytyy olla. Täytyy olla aika rikas. Joo, minä rupeen tuota Lollia sitten varmaan Pasasen kanssa pelaamaan. Miten sä jaksat vielä Lollia? No en minä tiedä, Villekin oli poistanut. Mitä? Ai oli poistanut ihan. Joo, se vaan se raivosti yksi päivä silleen se poisti. Rage. Vovia. Ai jaa. Joo, no pitääkö sitten. Minä olen viimeinen ilmeisesti, joka sen jättää, mutta minä nyt En mä sanonut, että mä olisin jättänyt sen, mutta tuota... Mutta nyt jätän, kun oli puhe niin. Vähän se aina välillä voi pelalla, mutta tuota... On niin paljon sitäkin pelannut, alkaa vähän makuun mennä siitä. Samaa se oli Fortin kanssa silloin aikana. Niin minäkään on... Niin Team Fortressia vai? Niin. Niinpä. Vähän kaikessa meinaa mennä haku sitäkin joku 1000 tuntia vaan hakannut. Enkä oo sen enempää. Mites se Olli muuten on tuo Hannu pelannut sitä? Sillähän on jo vähän uusimpaa, kun sillä on jo yli 2000 tuntia sitten. Kyllä se varmaan aika tasaisesti vieläkin pelasta. Ei nyt niin hirveitä määriä välttämättä. Tuossa auki, miepäs lunta. Lunta on tuossa. Se menee kai silleen, että Jimillä on tuplasti ainakin minun tunnit ja sitten Hannulla on tuplasti Jimin tunnit. Hyvänen 1987 tuntia on Hannulla. 2400 tuntia pitää päästä, niin sitten voi sanoa, että 100 vuorokautta putkeen pelaan. Hullu määrä kyllä. No. Oikeesti. Joo, joskus se seru toimimaan sillä tavalla, että minäkin pääsen. Niin mie koita, että se menisi ihan suoraan ulkosella, mutta en luppa kyllä. Joo. No, minä menen Lolliin. Okei. Okay. Yes. Lolleilemisiin. Moro. Moro moro. Sitten Villelle oli tullut rakekuit. Mikä ihme täällä kuuluu hirveä mölin? Ai niinku se hukkumisgeneraattori tässä lähellä. Hukkumisgeneraattori hukuttaa porukka, sillä en oo ottakin summa. Hirmue elinä kuuluu koko ajan. Tää on kyllä vähän hazardit, miten tuonne alas pääsee. En tietysti pääsekään, miten turvallisesti ampuu. No, on tässä kato tässä. Näet siellä hyppy. Mikä siinä on? Hyppy kato, tämmönen. Et sä näe. Noin. Nyt se on turvallinen. No mikä tässä on 5 kilometrin puolustuna alas? No se on ihan turvallinen siitä. Älä siitä hyppää, kun tästä kierretään näin, näin ja näin, niin ollaan...
kielekkeelle.